tässä joku aika sitten äiti kirjoitti pitkän jutun lehdessä. Mä luin sitä muutaman kerran ja poika sairastaa autistia ja oli juttu, että kun pojalle ei ole kaveria ollutkaan. Mä ajattelin, että kyllä 6-vuotiaalla pojalla pitää olla kaveria. Niin mä ajattelin, että ne offarit on aina kaikkien kaveria. Eli Pohjanmaan Offroad kutsuu Patrik Lempiäisen kunniajäsenet. Ja sitten tietysti paita pitää olla. Seuran paita pitää olla. Mitä sanot? Kiitos. Ja saanko siitä levyä? Sitten meidän valokuvaaja, joku on tehnyt viime kauden kupista DVD, niin lahjoittaa DVD. Sitten Näpä toi Offroad rallitiimin pyyhkeen ja teepaidan. Ja sitten kun nyt offariksi alkaa, niin pitäähän olla offarilla autokin, niin Team Pohjanmaa Häiklä lahjoittaa offiauto. Mitä sanot? No niin.